Eikö niin valokin unohtu tosta päälle? Et oli kyllä rankka päivä tuolla töissä nyt. Ei töissä, kun koulussa piti siis sanoa. Mutta minä taidan nyt käydä vähän nukkumaan. Käyn nopeasti tuolla pesulla. Tuolta vain valot pois päältä ja noin. Sitten vaan nukkumaan. Mikä toi ääni oli? Joo, mikä toi ääni oli? Mennään katsomaan. Mistä se ääni mahtoi kuulua? Tämä varmaan vähän kummustaa on, mutta... No mä menen tutkia asiaa mitä täällä on. Mä en kyllä tiedä mistä tää ilmestyy, mutta mä menen kyllä katsomaan. Täällä olisi musta olla. Mitä? Joku tollanen noin. Ihme taikasana täällä on. Mitä hitsiä? Lausu nämä taikasanat, niin siinä pääset taikamaailmassa ja ottaa aare. Okei, onko tämä totta? Mopsottu! Mitä mun tapahtuu? Että nää kengät niitä huonosti, mutta mitä ihmettä se oli se ihme taikasana? Missä mä muuten oon? Oli kyllä aika ihmeellinen. Tai se on aika ihmeellistä se toteutui, kun ennen minä en ole uskonut noihin taikoihin, mutta no, mä menen nyt katsomaan. Voittaako mulle mitään karttaakaan nyt, niin en kyllä tiedä, että mitä se tekee. Ai, että missä mä ihmeessä mä nyt oon? Tää on kyllä aika kylmä. Tuolla on joku keppi. Onko se joku vihje? Siellä on joku keppi, onko se joku vihje mulle? Täytyy mennä kattoo. Ei, mikähän tää on? Mitä tästä tarvitaan? En kyllä tiedä, mutta täytyy selvittää mistä tää on. Mikä ihme laatikko tossa on? Mun täytyy lähteä nopeasti pois katsomaan mikä se on.